tultiin työpäivän jälkeen tänne lämmittämään uunia ja minä ajattelin, kun tuolla jo loppuviikosta viime viikolla ostin S-Marketissa oli tämmöisiä pieniä kinkkuja, pieni luuton juhlakinkku, tämä on nippanappa alle 3 kilon, niin minä ajattelin, että tehdään nytten harjoittelukinkun paisto, että sen verran yritin lämmittää sopivasti ja varmaan onnistuinkin siinä, koska nyt uunin lämpötila on 200 ja sehän saa kyllä siitä vielä laskea ja niihin se kyllä laskeekin, mutta kinkku on ollut nytten jääkaapissa sulamassa sen 3 vuorokautta ja nyt se vaan pannaan paistua. Mulla siis tähän kiinteistön kuuluva on lihanpaistomittari. Ja mulla on itsellänikin lihanpaistomittari, mutta minä en ole kyllä koskaan kinkkua paistaessa niin käyttänyt sitä. Kun minä olen sen arvioinut, niin jos uuni on sen vähän päälle 100-asteinen, niin sitten se on 2 tuntia kilolle tai 1,5. Niin minä ajattelin, että minä 5 tuntia tätä pien uunissa, niin sen pitäisi silloin olla sopiva. Ei siinä nyt mitään estettä, miksi minä voisin sitä lihanpaistomittaria laittaa. Ja että mikä näyttää sen lihan sisälämpötila, niin sitten tietää, että se on kystä kyllä. Mutta se on minä tahonkin aina paistaa vähän niin kuin ylikypseksi. Eka kerran kokeilin silleen uunia, että ne hiilet vuotin tähän alas ja työnsin tuohon hellan puolelle, mutta en tiedä, etteinkö enää toista kertaa ihan hirveästi tuli siitä tuhkan pölyä ja nenän kun eka kerran niistin, niin tuli ihan mustaa nokke. Ja sitä on tietysti täällä huoneistossakin nyt pitkin pöytiä, mutta tulipahan sekin kokkeiltua. Ei siitä mitään kitkua tule, se on tuo tuuletus räppänä auki, mistä se vettää nuo. Ja sinnehän hiipuu sitten ne hiilet. Mutta semmonen, pistetäänkö me nyt se lihapaistomittari tuohon. Kai se sitten kestää tuon uunin. Vai pitääkö minun vielä ehkä vähän aikaa saapi lämmitä siinä pöydällä, niin odottaa, että siellä vielä tuo lämpötila vähän laskee, kun eihän se ei ole tuolla kaapissa, missä lie se. Mutta semmoinen homma olisi nyt sitten tänään keskiviikkona. Olisin minä tuolta kaapin perukolta tuon lihan lämpömittari ja olkoon nyt siinä, ei sitä nyt haittaakaan ole. Katsotaan miten hyvin täsmää minun ajatus paistoajasta noin niin kuin mututuntumalla tai kokemuksella. Kinkku on ollut nytten 2 tuntia uunissa ja siellä on lämpötila sen just sopivan satasen kieppeillä. Minäpäs kurkistan, otan patalaput ja lähempää tuota paljonko tuo lihalämpömittari sanoo, vaan on se kyllä tässä vaiheessa vielä ihan turhaa antaa vaan nassikan muhia, niin katsotaan sitten vaikka seuraavalla kurkistuskerralla. Kinkku vaan tirisee. Otin sen verran ulos, että näkyy tuo lihanpaistomittarissa on 70 ja näkyy possulle kinkulle olevan, että 80 pitää olla. Ja sitten tuo uunilämpömittari niin on satasessa just somimoille, että kyllä tämä nyt näkyy ainakin tällä kertaa luultavasti onnistuvan. Se on nyt vähän harjoittelua joulukinkun paistoa varten. Siinä on harjoituskinkku joulua varten. Oli 5,5 tuntia uunissa, tai 5 tuntia 3 varttia oikeastaan, ja tarkoituksella teinkin ylikypsäksi, niin kuin aina normaalistikin paistan. Eli tuo on nyt 92 on tuon sisälämpö, tuon lihaskönden, että se on, onko tuo, joo, se on siis ylikypsä, niin kuin pitääkin. Hyvältä näyttää ja hyvältä tuoksuu. Otan tuon
paistoliemen tuosta talteen, teen siitä, laitan varmaan pakkaseen jo, no kai se jouluksi pitää uusi kinkku paistaa. Tämä nyt menee eväsleiville, ei tarvitse kaupan kinkkuja ostella ja pitää sitä maistella, mutta kello on jo niin paljon, niin minä pakkaan sen kyytiin, folioon käärin ja viihän kotiin ja kotona maistellaan, pitää joutua jo, sielläkin on uunin lämmitys, niin liemen otan siitä talteen ja kinkun käärin folioon ja kotona maistellaan. Kuulostako hyvältä? Ainakin näyttää ja tuoksuu hyvältä. Minä laitoin nuo suolalla huuretut lasipurkit tuohon, tuikkupurkit tuohon tuommoisten telineiden varraan, mutta ei, ne ei ole oikein kääpäiset, kun ne on toisenlaisille tuikulle tarkoitettu, niin ei parane vahtimatta niitä siihen jättää. Mutta sen verran, vaikka on jo myöhä ilta, niin leikataan ja maistellaan kinkkua, että miten se onnistuu ensimmäistä kertaa tuolla leiviuunilla ja ylipäätään ensimmäistä kertaa leiviuunilla kymmeniin vuosiin. Sähköuunillahan minä olen aina sen paistellut varmaan joka joulu, mutta viimeisinä vuosina, vuosikymmeninä, mutta nyt tiedetään kohta, että miten minä onnistuin. Sen verran on jo toivottavasti jäähtynyt, että kärsii hieman. Minä olen tässä mielessäni suunnitellut jo, että minä ei tämä nyt kokonaan tule syötyä eväsleipien päällä, vaan minä olen suunnitellut joitakin ruokia, mitä tästä teen. Sitten vieläkin valunut nestettä, onneksi laitoin tuon lautasen alle. Mitenkäs me nyt tämä tehtäisiin? Ensin pitää ottaa tuo nahka, verkko ja nahka siitä pois. Helpommin sanottu kuin tehty. Olisi pitänyt tää kuumana kuitenkin paremmin olisi irronnut. Nyt se on tarttunut tuohon. No ei se mitään haittaa, jos tuohon nahkaan on tarttunut, kun se lähtee kuitenkin tuo päällipinta silava ja nahka pois. Kylmänviilesti nostasin tuohon leikkulaudalle, mutta meinasin just vähän niin kuin ympäristö pysyisi siistimpänä kuin tässä. On nimittäin. Ai, tää se on parasta.
on kyllä vielä aika kuuma. Kyllä on ainakin hyvää. En tätä kärsi varmaan tänä iltana vielä siivuttaakaan. On pulleporkkia nyt. Ihan sairaan hyvää. Piti ottaa ihan kaksi kättä Black & Decker sen verran siis paistuneesta päistä, että se verkko oli tosi tiukkaan. Kun en tajunnut, että silloin lämpimänä se olisi lähtenyt ihan just uunista otettua, niin lähtenyt ihan helposti tuo verkko irti. Mutta ei siinä mitään, se on nyt irti ja se on vähän sen näköinenkin, niin sanotusti raiskatun näköinen. Mutta minä laitan sen nytten. Ei tätä voi siivuttaa vielä tässä vaiheessa. Minä laitan sen takaisin folioon ja sain siitä kyllä nahkan ja minä pestä kaikki, ettei tässä mene näitä nuolema tuollaisia. Nahkan ja verkon sain irti ja verkosta revin verkkoon kiinni jääneet lihakset revin vielä. Osa meni omaan suuhun sen verran, että nyt on kyllä maistellut ja on kyllä ihan älyttömän hyvän makuusta. Että hyvin paistuu muuten, mutta olisi loppuvaiheessa voinut taas foliolla suojata, mutta ei ole kyllä, mitäpä siinä olisi muuttunut. Se olisi silti jäänyt verkkoon kiinni. Onko tuolla vielä yksi palainen verkko? Ei, kyllä se on. No lihaa. Lihan säikeitä. Mutta tulipahan testattua. En tiedä, onko jouluksi tulossa pojan porukoita, mutta sitten on kinkku tietysti vähän isompi, mutta itselle kyllä tämmönen riittää hyvin. Niin. Ja nyt on koepaisto tehty ja osaan nyt ainakin lämmittää sen uunin silleen, että kinkun siinä saa paistaa. Sitten kuumemmassa uunissa voi paistaa ensin laatikot. Ja voihan ne osittain olla yhtä aikaakin, ei se mitä haittaa. No laatikoille pitää olla kyllä pikkusen kovempi lämpö. Mutta ei nyt joulua vielä toimita miettiä. Yleensä itse teen kaikki perunalaatikot, lanttulaatikot. Imennettyä perunalaatikkoa en ole tehnyt koskaan. Maksalaatikkoa on joskus tehnyt kauan sitten. Mutta on niin vaikea saa sitä tuoretta maksaa tässä kaupungissa. Isommissa marketeissa olisi. Mutta minä käärin tämän nyt folioon ja laitan verannalle vielä lisää jäähtymään ja en varmaan huomenna aamuna kerkiä voi leiville siitä siivuja vetelemään, mutta sitten toisena päivänä lokkon palautus siinä. Kyllä ne tulee syötyä. Olen miettinyt monenlaisia ruokiahan tässä saatu. Kuitenkin sen verran pieni, että ei sitä nyt kannata pakastaa. Laittaa tosiaan siivuiksi ja ruuaksi. Semmoista lyhyestä virsi kaunis, mutta katsotaan mitä huomenna saadaan aikaiseksi. Heippa!